Tämä on mun tämän päivän toinen video. Tänään me kerätään 10 000 tappoa ja mä oon alaruutu. Tosta killi. Tosta tappoja. No niin, ja minä. Ja noin. Siinä se on. Aivan uusi ennätys. Maailman pisteennätys. No. Maailman pisteennätys. Tää on mun 3. video tänään. Maailman pisteennätys. Joo, ja se on